Mitä? Tee sinä päätös. No syötet. Kun mä oon kivempi... Käy hallaamassa, Henkka. Käy hallassa ja ottaa meille... Hei patsi, mekin tuun kadeeks. Minäkin tarvii. Hei, minäkin tarvii. Henkki oli nosti. Äkkiä. No niin, ja sitten meni. Sitten on kaikki. Yes. Heikkoa kohtaa. Hyvä, pitkä loppu.
meillä syötöt meni väärin, mutta ei se haittanut lopun tänne. Kun vilkki jätti mulla aina viikkoa. Siinä vaiheessa, kun me ehkä puolet vaihtiin. En mä syöttänyt sieltä kertoa. Mäkin mietin, mutta mä en oo kyllä... Mä oon aina ollut tuossa, kun vilkkoa syöttänyt. Joo, mennään tällä. Elämänmukaisia tarinoita, herkullisia resepteja ja kiinnostavia uutuuksia. Plussa kaupalliset joka kuukausi mahtavan lukupaketin veloituksetta. Hae omasi lähimmästä K-kaupasta tai tilaa kouluita verkkokaupasta. Meni vähän aikaa.